Moi, tässä on Mäkisen Tommin vastaaja. Ei näytä mestari olevan paikalla, mutta jätän viestiä. Radiolinjan GSM, jotta suomalaiset voisivat puhua enemmän. Tupla. Miksi tyytyä yhteen? Elämä on liikettä. L'Oreal antaa hiustasi liikkua. Uusi L'Oreal Studio Line Spray. Uusi joustava teknologia antaa hiustasi liikkua, mutta säilyttää kampauksesi kestävänä eikä tahmaa. Studio Line Net Spray New Elastic Technology. Kestävä kiinnitys, joka antaa hiuksillesi vapauden liikkua. Uusi joustava teknologia. L'Oreal Studio Line. L'Oreal, because I'm worth it. Tässä on Annukka. Hän löytää aina oikeat numerot, sillä hän kirjoittaa ne pienille lapuille. Mutta entäs kun laput loppuvat? Silloin Annukka muistaa uuden upean internet-puhelinluettelonsa. Ja taas lappuja riittää. Ja kaikki sujuu kuin tanssi. Kiitos Sonera Telefinderin. Kitkasta on hyötyä, mutta ei moottorissa. Ajattele autosi etua. Varmuutta myös ääriolosuhteissa. Vaadi ykkönen. Mobil voitelee oikein. Mukavuuden haluiselle Finluxin uusi monipuolinen Vegas Stereo TV. Sen 28 tuuman kuvaputki näyttää sinulle kaiken kirkkaasti. Ja kun liität siihen Soneran Inet TV:n, saa sohvasi uuden ulottuvuuden. Surffaile internetissä, maksa laskut, käytä sähköpostia ja palaa jälleen TV-ohjelmien pariin. Saat koko maailman olohuoneeseesi. Teknisiltä, totta kai. Oikein valitsi. Lattialämmitykseen se on paras. Saat olla huoletta. Kotimainen Oilon. Pelaa varmasti ja palaa puhtaasti. Nose Mint. Nose Mint. Smint raikastaa hengityksesi hetkessä. Nose Mint. No Kiss. Kouvolan konepiste. Totta kai. Tekniset. Kohta jyrähtää. Syksyn rautaisin tapahtuma. Painonnoston maailmanmestaruuskisat Lahdessa. Yhteistyökumppanimme Lahtikopio painaa pienet ja suuretkin määrät digitaalisesti. Lahtikopio. Salaattia, juomia, pizzaa, niin paljon kuin jaksat. Pizza Buffet. You of all people know it isn't that easy to get pregnant. I'm telling you, she's painted herself into a corner. When the truth comes out, and it will come out, Rich is going to leave her once and for all.